Se on just kuoli se isä viikolla, että oikein pysyi niin sama mikä mulla. Nestettä keuhkossa. Sieltä on niin paljon poistettu sitä ja usein. Mutta se ei selvinnyt siitä kohtauksesta. Mistä se myi sen talon, kun se on huono vanha ihminen jo, niin se muutti Viksiö se isä. Niin se oli sanonut, että ei se Ari sitä tee. Kyllä se on tytön oma vika. Kyllä se on itse hypännyt alas. Joo. Isä oli sanonut sen. Miten se isä niin uskoi sitten? No, mutta kyllä se tyttönsä tuntee, kun se siellä kävi kans välillä ja joi. No minkähän takia ne ei oikeudessa puhunut yhtään mitään? No ei, kun ne luuli silloin vielä, että Ari on syyllinen. Nyt on tullut itsekin luet tajumaan, että mikä se tilanne on. Voi. Niin kuin toki. Tähän toki oli alku, että se on murhaaja ja mitä se puhuu. Ja eipä puhu enää, kun oli soittanut Junnulle ja Marjatta sitä kävi mua katsomassa, kun mä tulin sairaalasta, niin sanoi, että sekin soitti ja lupasi soittaa. Riippui se asia ja oikein vaan. Että päästäkää vapaaksi, että se on syytä. No joo.